Hei vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan Let's Play eli pelataan sarjaa. Minä olen Fuojien ja pelaan tällä kanavalla kaikki omistamani pelit siinä järjestyksessä, kun olen ne aikoinaan läpi päässyt. Ja Silent Hill Downpour taitaakin olla seuraava peli heti Dead Islandin jälkeen, jonka ostin, ja ensimmäinen Silent Hill-peli, jonka olen ostanut ihan julkaisussa. Nimittäin tosiaan niin kuin tämän kanavan seuraajat tietävät, niin meikäläinen on suuren suuri Silent Hill-sarjan ystävä ja onkin pelattu kaikki Downpouria edeltävät pelit tällä kanavalla jo ihan sieltä alkuperäisestä PS1-pelistä sitten ihan tuon Shattered Memoriesiin asti, joka Wii-versiona pelattiin. Niin tosissaan heti kun tämä ilmestyi, niin sen jälkeen sen pistin pelaukseen, ja totta kai pelimediassa oli aikaisemmin, ja ennen tätä julkaisua, niin oli tihkunut tietoa, että tämmöinen vatra länsimainen pelikehityslafka sitten, heille annettiin vastuu sitten Silent Hillin kehittämisestä, että niin kuin Shattered Memories ja Homecoming oli annettu länsimaisille kehittäjille, niin sama jatkui sitten Downpourin kanssa, ja tätä kauheasti mainostettiin silloin, kun tämä tuli tämä peli, siitä, että nyt saadaan niin kuin kauhua taas, niin kuin kauhua saadaan entiseen malliin, että kun oli vähän haukuttu näitä aikaisempia pelejä, että ei ollut tarpeeksi pelottava ja niin edespäin. Niin. Mutta antaa pelin puhua puolestaan, lähdetään New Game täältä, ja tää on sen verran pimiä peli, että kyllä me pistetään valot päälle, ja meikäläisenkin toi nauhoitusohjelma pikkusen vielä aina pimentää näitä videoita. Normaalilla mennään sekä Game Difficulty että sitten Puzzle Difficulty, niin kuin tähänkin asti ollaan aina Silent Hilleissä menty. Ja oikeastaan noita puzzleja ei aivan hirveästi ole ollutkaan, ainakaan semmosia, niin kuin, jotka olisi ollut, jos olisi saanut valita vaikeusastetta näissä aikaisemmissa, nyt parissa edellisessä Silent Hillissä, että siinä on ollut se yksi vaikeusaste, ja se on sitten ollut kaikille sama. Peli alkaa, kun päähahmomme Murphy Pendleton astuu hissiin ja laskeutuu jonnekin syvyyksiin. Silent Hill Downpour, niin heti ilmestyttyään sai pikkusen runtua siitä, että erityisesti Pleikka 3-versio on kovin nykivä ja vähän tämmönen jökkäilevä kaikin puolin sekä graafisesti että sitten kontrolleiltaan. Niin. Toki siihen sen jälkeen sitten tuli pätsejä ja muita, että katsotaan, sen jälkeen kun on Platinatrofin tästä saanut, niin aika vähän on pelannut, mutta ennen kuin sen Platinatrofin sain, niin tähän tuli kyllä ne pätsäykset. Joo, eli Murphy on täällä vankilassa ja ilmeisesti järjestänyt nyt sitten jonkin sortin tapaamisen täällä suihkutiloissa, ja sehän on selvä juttu, että suihkutilat on vankiloissa, niin ne on aina tämmösiä pahojen asioiden tapahtumapaikkoja, jos on yhtään vankilaleffoja kattonut. Ja tuo vartija on selvästi juonessa mukana, koska niin hän käskee pistää suihkut päälle niin, että valvontakamerat menee huuruun. Eli se, mitä Murphy täällä meinaa suorittaa, niin se ei sovi valvontakameran nähtäväksi. Ja paikalle saapuu jo suihkussa käynyt tyyppi, vai onko saunasta tulossa? Ja tämä vartija, tämä George,
Suvol on tosiaan järkännyt niin, että nämä miehet on täällä ihan kahdestansa oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja tämä ilkosillaan oleva mies niin on tosiaan eristysvanki, joten häntä ei pitäisi päästä kukaan tapaamaankaan. Jotakin yhteistä historiaa. No niin, naapurit on ollut nämä kaverit joskus aikoinaan. Ja en tiedä, soittiko kelloja sitten tämä naapuri. Koska tässä kohtaa mies ymmärtää, että nyt on tulossa väkivaltaisuuksia. Ja tässä ei tosiaan auta muuta kuin ruveta ihan vaan puolustuskyvytön tää miestä pänttäämään. Se on siinä, jos tuota niin, onko se ollut toi Call of Duty Modern Warfare 2, jossa alkukohtauksessa on niin, että siinä joutuu siviilejä pistämään ihan päiviltä sitten terroristin ominaisuudessa ja se on ollut semmonen, mikä on traumatisoinut ihmisiä, jäänyt oikein mieleen, miksi minun pitää tällaista pelata. Niin, tää menee varmaan vähän samaan kastiin sitten tämä Murphy Pendletonin ensi esiintyminen, missä hän täällä suihkussa pistää eristysvangin aivan kappaleiksi. Ja armoa ei heru. Vaikka mies aneleekin. Ja tosissaan uhri Murphyn mukaan pitäisi tietää, miksi tämä tapahtuu, tämä kaikki. Mutta kuten Silent Hillissä yleensä, niin totta kai se jätetään sitten pimentoon tämä asia, että ja pelin mittaan sitten selviää, että mikä on näiden kahden miehen yhteys ja mikä tämä oli tämä alkukohtaus. Mutta George Suvelli täällä pistää rautoihin Murphyn ja sen jälkeen lähtee henkilökohtainen. Meinasin sanoa Green Mile, mutta tämähän ei ole mikään kumminkaan tämmönen niin kuin kuolemaan tuomittujen selli, missä Murphy istuu. Mutta joka tapauksessa nyt seuraa tämmönen siirto, vankilasiirto. En tiedä minkä johdosta tämä tehdään. Tämä siirto, onko se juurikin tuon käsityön takia, mitä Murphy teki tuolla suihkujen puolella. Mutta joka tapauksessa hän vaihtaa nyt sitten linnaa. Ja täällä muut vangit rymistelee kaltereitaan ja kalisuttelee menemään ja huutelee Murphylle, että oot vielä velkaa mulle ja tulee ikävä. Ja näin sitten mies jättää taakseen. Niin, mikäs vankila tämä nyt sitten onkaan? Tämä ei ole Silent Hillin puolella, koska siihen kaupunkiin päästään yhteyteen vasta. Voi jo hyvinkin olla, että ei päästä edes tämän videon aikana vielä tuohon pirulliseen kaupunkiin. Sen verran pitkällinen alku tässä on. Tässä pelissä. Ja sehän on niin, että moni muukin Silent Hill-peli on alkanut niin, että ei olla oltu heti siellä Silent Hillin kaupungissa. Että heti Silent Hill kolmosesta alkaen, niin
ollaan ensin oltu jossakin naapurikaupungeissa, jossakin Bramsissa tai Severskylännissä tai jossain tämmöisessä, ja sitten vasta Silent Hill kutsuu joskus myöhemmin. Wayside Max, uusi vankila, johonka Murphy menee, ja Sue oli siellä korruptoitunut poliisi, niin vielä piruilee loppuun, että ikävä tulee, Murphy, sinua. Sinun kanssa tuli toimeen. Ja itse asiassa Silent Hill 4, siellä myöskin ollaan ensin siellä, vaan siellä Henry Townsendin huoneessa ollaan vankina, ennen kuin sitten hypätään Silent Hillin sinne metrotunneleihin ja muihin. Että siinäkin taas yksi mainettaan parempi peli. Silent Hill Downpour taas, niin sillä on tietynlainen, ehkä vähän kehnon Silent Hillin maine, mutta voisiko siitäkin tästäkin sanoa, että mainettaan parempi sitten kuitenkin. Ja poliisivoimiin päässyt mukaan myös yksi rouvashenkilö, joka erityisesti sitten Murphya kohtaan esittää kiinnostusta. Ja eriksensä nimeltä mainitsee miehen. Tämä on kyllä niin jotenkin hauskaa tässä, erityisesti tässä Pleikkari 3:n tässä 2010-luvun alussa nämä pelit, mitkä on ilmestynyt, niin no on se ollut toki nähtävillä jo Pleikkari 2:n aikana ja sitäkin aikaisemmin, mutta niin se, että kun nämä päähahmomallit, niin ne on niin paljon enempi niin kuin tarkemmin tehty ja animoitu ja motion capturoitu, että sitten justiin tämä, että siinä vaiheessa, kun on sitten nämä tavalliset NPC-sivuhahmot, kun niitä ei sitten kumminkaan ole tehty niin tarkasti, niin näyttää niin pökkelöiltä oikeasti, että se nyt pistää silmään. Erityisesti tässä vaiheessa, kun päästy tähän niin kuin HD-pelien maailmaan, niin se vielä enemmän niin kuin hyppää sieltä verkkokalvoille. Joka tapauksessa nimensä mukaisesti Downpourissa niin vesielementti on hyvin vahvasti läsnä, ja totta kai tässäkin sitten tämän matkan aikana sitten kaatosade tuolla bussin ulkopuolella piiskaa sitten menemään, ja on kyllä julma katse sieltä tuijottelee Anne Cunningham, Murphy Pendletonia. Sieltä sitten jonkin sortin takauma. Takauma ilmeisestikin sitten. Onko se sitten siitä, kuinka Murphy tuonne vankilaan joutui, että tell me something, puhuta. That's what I heard about you. Did you really do it? Shut the hell up! Kyllähän toi on varmasti niin kuin vankilassakin, niin siellä on tämmönen niin kuin keskinäinen hierarkia vankeilla. Ja siitä sitten päästäänkin pelin niin kuin oikein kunnolla käynnistävään tapahtumaan. Elikkä nämä vangit suistuvat tieltä. Silent Hillissä nyt tunnetusti on tiet poikki monessa paikkaa, niin tälläkin kertaa. Ja Murphy sitten herää täältä tienposkesta. Niin tosiaan, riippuen siitä, että minkä takia nämä vangit noissa vankiloissa, niin siellä on sitten eri asioita tehneet tyypit, niin on huonossa huudossa sitten taas verrattuna toisiin rötöksiin, mitä on tehty. Joo, sieltä yhtäkkiä kun taikaiskusta käsiraudat ja muut on lähtenyt Murphylta pois, ja nyt päästään sitten tutkimaan tätä Silent Hillin
esikartanoita. Ja täällä ollaan täällä Silent Hill Downpourissa, niin me ollaan nimenomaan sitten siis tällaisessa kaakkois Silent Hillissä, jossa tuota, jossa ei aikaisemmin ollakaan päästy olemaan. Semmoinen kaupungin osa, että kun toi on toi, esimerkiksi toi alkuperäinen Silent Hill, niin onko se nyt luoteisosassa tätä niin kuin tällaista masterkarttaa? Masterkarttaa tässä Silent Hillin. Fanit on luoneet ja pistäneet kasaan sitten näitä tämmösiä niin kuin kokonaisvaltaisia Silent Hillin karttoja. Että onko se sitten koillisosaa sitten toi Silent Hill? Ei kun se on siis lounaisosa Silent Hill kakkosessa, koska se on Tolukaleikin eteläpuolella on se tapahtumapaikka Silent Hill kakkosessa, kun Silent Hill ykkösessä sitten taas seikkaillaan siellä nimenomaan siellä Tolukaleikin pohjoispuolella. Että. Tässä ei sentään ollut noita Six Axis pleikkari kolmosen ohjaimen tämmösiä niinku kallistuskontrolleja, vaan mentiin ihan tuolla vasemmalla tikulla. Ai että, Anne Cunningham on hengissä. Pikkusen verta ohimusta tulee. Ja jos kohta hänellä oli asennetta Murphyä kohtaan jo tuossa pussiin noustessa, niin nyt selviää, että hän on valmis jopa vaarantamaan henkensä sen takia, että Murphy jää, ei pääse karkuun. Mies yrittää selittää, että minä vaan yritin apua etsiä, että en minä mikään pakoon olisi lähtenyt. This is stupid. I'll meet you back down at the bus, okay? You're gonna get yourself killed. Shut up. Keep your goddamn hands where I can see them. Ja nyt valitettavasti käy niin, että rouva luiskahtaa. Ja nyt sitten moraalivalinta. Tietenkin me autetaan. Eihän sitä nyt voi olla neitoa auttamatta, mutta teit mitä hyvänsä. Cunningham putoaa sumuiseen rotkoon. Ai, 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 ai. Joo, ei auta jäädä nyt sitä murehtimaan. Tässä on nyt oma henki myös höllässä, kun toki Murphy ei sitä tiedä, että hän on nyt joutunut tänne Silent Hillin pirullisiin lähiöihin. Joten ei auta muuta kuin ottaa tästä se, joo, kartta. Ja tää onkin mielenkiintoista. Täällä on gas station ja sitten tuossa on aerial tram station, jonka menemme hetken päästä. Ja overlook Penny Attentionary. Joku joskus sanoikin sitä, Tolukaleikissä nimenomaan. Joku joskus sanoikin sitä, että Silent Hillissä, että kuinka monta niin kuin mielisairaalaa voi yhdessä kaupungissa olla. Mutta Brookhaven ja Alchemilla Hospital, niin nehän on ihan tämmösiä ihan tavallisia sairaaloita, että niitä ei lasketa mukaan. Niin joo, tässähän pystyy heittääkin aseita, kun Silent Hillissähän on pitkään on jotta pyörätuoli. Se kyllä kuuluu erottamattomana osana Silent Hillin kaupunkiin. Tämä Silent Hillin kompatti, niin se on ollut Silent Hill Originsista. Oikeastaan Silent Hill 4 The Roomista lähtien, niin kompatti on ollut tällaista niin kuin fyysistä niin jollakin kättä pidemmällä on räiskitty menemään. Että toki tässäkin pelissä niin kuin tuliluikkuja saa,
mutta pääasiassa mennään ihan tämmöisellä niin kuin just lyömäaseilla ja muilla tämmöisillä. Devil's Pit Aerial Tram. Että täällä on selvästikin menty jollakin pyörätuolilla. Tuommoisesta pelistä saadaan free tram tiketti. Ja Murphy ei yhtään ihmettele sitä ainakaan vielä, että missä kaikki on. Tääkin paikka on ollut varmasti hylättynä, ties kuinka kauan, kaikki ikkunat on laudattu ja niin edespäin. Siinä. Olisiko täällä dinerissa meille se peli, josta saadaan sitten se tram-tiketti. Se selviää tuota pikaa. Nimittäin Murphya rupeaa nyt kiinnostamaan enemmän klassikkoautot. Oi, että siellä on tietoa. V8-moottorilla varustettu 5.2 vuosimallin. Mikä auto tämä nyt sitten ikinä onkaan? Ja tilanteeseen saapuu. Howard Blackwood. Justiin tässä Silent Hillin historian loppuvaiheissa Blackwoodista tuli oikein tämmönen niin kuin varsinainen itse on aina jotenkin yhdistänyt hänet tuohon niin kuin Morgan Freemaniin, että samanlainen tämmönen niin kuin mentorihaamo. Tämmönen niin kuin kasuaalisesti postimiehen virkaa toimittava ukko, joka ilmestyy sitten vähiten odottaa. Nyt ikkunassa on joku hirviä mölli, mutta nyt siellä ei olekaan mitään. Never mind. I suppose if you're really desperate, you could try the old sky tram. Joo, eli niin kuin tässä mietittiinkin, että pitäisi toi Skytrammi saada toimintaan, niin nyt tulee ohjeistusta sitten ittiä viisaammalta. Ja niin kuin Silent Hill-peleissä ylipäätänsäkin, niin ne ei ole niin kuin yhtään ihmeissänsä nämä NPC-haamot, ketä tulee vastaan täällä kaupungissa, että heille tässä ei ole mitään outoa tässä tilanteessa, että täällä on hirveät sumut ja tieton poikki ja näin edespäin. Ja siitä sitten vaan ohjeistelevat aina sitten päähahmoa, että joo, kannattaisikohan pikkusen hei, tonne me mennään. Kannattaisikohan tästä yrittää mennä vaikka Skytrammilla tai jollakin muulla, että hello? Anyone here? Boo-doo. Early residents of Devil's Pit. Elikkä täällä on tosiaan tämä Devil's Pit on semmonen hirveä tämmönen luolastosysteemi, jossa sitten alkuperäisasukkaat on ilmeisesti myöskin sitten pitäneet majaansa. Jotta massia. Ja massia kun käytämme tähän jukeboksiin, niin ai että!
hivelee korvia. Alkuperäinen Silent Hill-teema pärähtää. Oi! Siinä! Kuinka kauan on hampurilaisateria ollut pöydällä? Ai että. Hei, siinäkin on. Ihmiset syö ruokansa loppuun. Noi oli kyllä täysin koskemattomia ruokia, ettei siinä mitään. Hei, first aid kitti. Ei hullumpaa. Mistä me kartta saatiin? Ei, tässä oli vaan ohjeita. No, eiköhän me löydetä täältä. Eikö täältä tultiin? Joo. Niin, tänne mennään. Se olisi paistinpannua. Heillä on kaasut auki. Äkkiä kiinni tämmöset. Oh shit. Oh no, oh no, oh no. Fire. Anyone hear me? Fire! Ja kyllä nyt Murphy itsekin näki sen, että ei täällä mitään tuota niin. Ketään muuta on, turhansa huudat. Mutta Otherworld ottaa vallan. Ja vesi alkaa nousta. Meidän on. On käännettävä asioitten laita. Elikkä se olisi ollut sähkökuolema, jos olisi vettä päässyt tuonne laatikoihin asti. Joo, ja tämä Downpourin Otherworld, niin ei ole ihan samanlainen, mihinkä on totuttu noissa aikaisemmissa peleissä. Toki täälläkin on kettinkiä ja piikkilankaa ja tuota niin nahkanpalasia seinillä ja niin edespäin, mutta täällä tosiaan tämä juttu melkein räjähti koko peli. Tämä on muuten tekee paluun tämä tällainen pelihahmoa takaa ajava tämmönen tyhjiö kautta valo. Silent Hill kolmosessa nimittäin Heather juoksee karkuun siellä naurutalossa tämmöstä tuota niin vahingoittavaa valoilmiötä. Ja tämä taas on sitten Silent Hill Shattered Memoriesista tämä, että kun kaadetaan tämmösiä laatikoita sun muita kaadetaan. Ui! Mitä ihmettä? On kuolema! Juokse Murphy. Murphy kestää kyllä yllättävän paljon kurmootusta, ettei siinä mitään. Vaikka vähän tommoset voidit kutitteleekin. Ai. Kyllä tällaisen tapahtuman jälkeen helposti olisi ruumiina kyllä tavallinen ihminen, mutta Murphy on toista maata. Ja näin selvitti. Ihanasti. What is this place? Hyvin surrealistista. Itsestään keinutuoli ja jotakin ihme mekanismeja täällä. No, ei siinä mitään. Täytyy pelata niillä säännöillä, mitä maailma antaa.
sieltä nousee seuraava. Seuraava alue käydään kääntämässä. Joo. Mitä kauhiaa sieltä löytyy? No, ei nyt sen kummempaa kuin että taas käännämme taulun oikeaan suuntaan ja mitäs sitten? Pääsemmekö kenties? Hei! Ei. Tuolla näyttäisi olevan joku ennennäkemätön reitti eteenpäin. Voidi taas tulee ja aina kun tallennus meinaa tulla, niin peli meinaa jäätyä ihan viimeisen. Ai. Mene Murphy! Murphy on, että mitä verisempi tuo sen takki on, niin sitä enemmän voi sanoa, että Murphy on lähellä kuolemaa. Mitä saatiin? Ovi auki. Hei, hei, se on kuolema! Hei, hei! Juoksin. Ei, mitä ihmettä? En kuollutkaan vielä. Hyvä Murphy. Sä teit sen. Tuo häjyn näköistä tuo juokseminen. Ei se tullu. Ei tuu enää. Ja aivan verissä päin on mies. Ja nämä on muuten itse asiassa loputtomat portaat. Sä voit juosta niitä vaikka kuinka kauan ylöspäin, mutta teet oikein, jos käännyt ja palaat. Ja täällä sitä ollaan. Devil's Pit Diner. Tässä kohtaa viisas mies varmaan. Viisas mies käyttäisi parannusta, mutta ei me mitään sellaisia. Hei! Parannuksesta puheen ollen. Tuolinkin saisi valjastettua itsensä aseistamiseen. Ei huono. Mitä? Se meni itsestänsä kiinni. Onko kellarissa mitään? Oi, että nyt on miehekäs ase. Sammutin. Kyllä tällä kuulkaas kaatuu, jos jonkinlaiset möröt varmasti. Ja walkie-talkie sieltä rupee meille selventämään asioita. Hei! Piece of wire. Kelpaa. Täällä on joku asustellu. Return to room. Showered. Okei. Täällä on siis jonkun tirkistelijän päiväkirja. Senhän tietää, että tirkistelystä ja salakuvaamisista, niin niistä voi saada ihan ehdollista
vankeutta ja ehdotontakin. Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Täällä on yksi karkuun päässyt vanki pänttäämässä jotakin naishenkilöä. Se on se sama, joka eherotteli Anne Cunninghamille siinä bussimatkan alussa. Mutta tämä nainen ei taidakaan olla apua vaille, nimittäin kyseessä on ensimmäinen monsteri. Hei, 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 emme halua kohdata häntä. Varsinkaan kun olemme näin huonossa hapessa. Nyt vaan juostaan täysiä. Ja ei tänne näin, paneeli on rikki, mutta ei se mitään haittaa, koska meillä on piece of wire. Ja Murphy, vanha insinööri, osaa korjata hissin kuin hissin. Hei hei! Elikkä siellä tosiaan ensimmäinen Silent Hill Downpour monsterikohtaaminen jäi onneksi puoli lyhyeksi. No niin, nyt sitten pitäisi vaihtaa, kuulkaas, vaatteet. Ja täältä ne sitten löytyykin, ne vaatteet meille, elikkä Murphy Pendleton. Näköjään haavat eivät parantuneet tässä samalla, kun tuota otettiin uudet vaatteet. Eli tässä näkyy, että selkä on aivan ruvella. Ja minä painoin tosiaan äsken tota first aid kittiä, joten huomaatte, että veri lähti selästä pois kätsästi. Ja saatiin avain ja tuota niin police badge. Old rust key. No niin, nyt kun ollaan vaihdettu vaatteet, niin pitäisikö sitten sen jälkeen lähteä? Ei. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Ei se tuloo! Ei, taas se hyökkäs kimppuun! Nyt sulle käy kylmät. Minulla on sammutin, enkä pelkää käyttää sitä. Nää on kyllä niin. Mikä meni? Siinä sä oot. Ja vastapallo. Äläkä nouse ylös. Kattokaa nyt kuinka veressä tää Murphy on, vaikka tuota niin. Vaikka otettiin vaan pikkasen osumaan. No anyway. Pistetään, kuulkaa, voimakone puksuttamaan. Niin homma lähtee pelittämään. Tässäkin pelissä, niin kuin Silent Hill-peleissä ylipäätänsäkin, niin on tunnetusti monta erilaista loppua. Ja niin on myös sitten tämän Silent Hill Downpourin laita. Ja muun muassa se, että miten sä kohtelet näitä monsuja, niin se on yksi tapa, millä... Hei, mullahan on jo avain. Miksi mä meen tutkimaan enää yhtään enempää? Voidaan mennä suoraan eteenpäin. Niin vaikuttaa siihen loppuratkaisuun sitten, että stomppaatko tai viimeiseen asti surmaatko noi viholliset, niin se vaikuttaa siihen, että minkälainen loppuratkaisu tähän tulee tähän peliin. Niin, avaa se. Ja totta kai, mitä armollisempi olet, niin sitä parempi loppu on kyseessä sitten.
Niin, nyt ollaan taas täällä. Hei. Meiltähän jäi ottamatta toi... se tram-tiketti. Senhän takia minä vielä noita tutkin noita taloja. Toivottavasti tänne ei ole tullut sitä noita akkaa takaisin. Joo, täällä se on. Eli täällä on tämmönen peli, josta päästään sitten palloja laittamaan oikeisiin reikiin. Ja kyllä on, tää pelikin on oikein tämmönen niinku teemaan sopiva jailbreak. Eli tässäkin on justiin tämmönen niinku samanlainen teema, että tuolla suihkutiloja näkyy ja vankikarkurit ja niin edespäin. Vitsit, että säikähdy. Se imaasi suorastaan tuon pallon tuon. Noni. Yes. Pikkusen tuommoista edestakaisin juoksentelua, mutta homma hoitui. Ja Skytram avautuu edessämme. Joo, tuosta on tuosta, oi jotta, tää salamointi ei lupaa hyvää. Nimittäin Downpourissa nämä sääilmiöt, niin mitä enemmän täällä ukkostaa ja sataa, niin sitä enemmän noita mörköjä on paikkeilla. Ja noi noidat justiin, niin onko ne niitten nimet, onko ne jotakin kirkujia vai mitä ne on? Mutta joka tapauksessa ne pystyy jähmettämään Murfin paikallensa, jos ne kirkaasoo seljän takana, niin... ei hyvä. No niin, sieltä sitten free tiketti ja pääsemme Skytrammilla eteenpäin elämässä. Joo, oli kyllä surkiaa tuo meikäläisen kombatti tuossa vähän aikaa sitten, että jos se ei rupee paraneen, niin se on ihan selvää, että tässä tulee vaikeuksia tässä pelin aikana. Pitää toi suojaaminen ja sitten toi iskemisen toi taajuus, niin se pitää kyllä, siihen pitää kiinnittää huomiota. Että. No, noi viholliset saa niinku kohtuuttoman paljon tuota iskua pieneen aikaan ja niin edespäin. Mutta täällä tosiaan tämä kalkkikivi rotko Devil's Pitti. Se on kyllä jännä juttu, että vaikka täällä on näin valtava hieno nähtävyys täällä Silent Hillissä, niin tästä paikasta ei ole aikaisemmissa Silent Hill-peleissä puhuttu tuon taivaallista. Että... jaha, se oli lukossa tietysti. No entry, sanoo hän, mutta totta kai Murfi kollaa kaikki paikat. Telekkari huutaa. Sieltä lisää helttiä. Too much to knock this down. Hei, kirves. Oi, kyllä on harmi on tuota niin tästä luvapuot tästä
vaahtosammuttimesta, kun se on kuitenkin niin miehekäs ase, mutta tuota... Ei voi mitään. Kyllä kirves on kuitenkin kirves. Siis nyt ollaan. Kuuluu ikäviä ääniä. No joo. Nyt aukeaa ovet edessämme. Hei. Mikä tuva? Ei se on mikään. Minkähän takia toi lamppu ei oo päällä, vaikka se on tossa Murphyn niinku ja Skytrammi on liikkunut. Se on siinä Murphyn vyöllä toi lamppu, mutta se ei valaa sen mitään. Budu lighter. Elikkä saimme sytkärin. Se on parempi kuin ei mitään. Suoraviivaista menoa. Ja nyt kohtaamme täällä rotkon välittömässä läheisyydessä seuraavan NPC-hahmon. Oi, että toi Henry on veressä. Might not guess by looking at it, but this place used to be filled with all kinds of visitors. Moms and dads and little kids and... Ja hän muistelee, kuinka täällä oli täällä Devil's Pitissä aikoinaan kävi perheitä, lapsiperheitä kattelemassa. Silent Hillin kunniakasta historiaa. JP on ollut täällä aikaisemmin töissä, ja hänellä on selvästi tommonen harjoiteltu teksti siitä, että minkälainen tämä rotko on. Ja Henryä pikkusen, Henryä tosiaan, kun Murphyä kiinnostaa ehkä enemmän se, että mikä oli toi noitaakka, joka hyökki hänen kimppuunsa tuolla aikoinaan, ja muutenkin, että mitä täällä oikein tapahtuu. Kaiken maailman otherworldit ja muut on käyty tuota käväisemässä jo. JP, tämmönen tuttu Silent Hillin tämmönen ahdistunut henkilö, jolla todennäköisesti hänelläkin jonkin sortin luurankoja kaapissa. Ja hän sanoo, että jonkin sortin tämmönen kyytiajelu löytyy tuolta kaivoksesta, jolla voi ehkä päästä sinne Silent Hillin kaupungin läheisyyteen sitten vieläkin lähemmäksi. Mut hei, mennäs kuulkaa, hyvät ihmiset, kattelemaan pikkusen näkymiä. Kattokaa nyt, zoomataan tonne, niin... Hei, nyt siellä ei olekaan mitä. Silloin kun olen viimeksi tätä pelannut, niin tuolla oli tyyppi. Oh, pelottavaa. Jos se näkyykin tästä toisesta. No nyt se on siellä. Oi, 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 oi. Mutta nyt menemme tänne. Ui. Tämä on se. Ui, siinä olisi ollut iki ihana vaahtosammutin, mutta kyllä tämä on tämä kirves on vaan kirves.
Silent Hill 4:ssa niin kun saatiin se kirveskäyttö, niin sen jälkeen ei enää katsottu taaksemme sitten yhtään. Hei, tuossa on kartta. Mitä ihmettä? Sama kartta. No, tässä on pelissä varmistettu, että ei takuulla tuota niin. Että ei takuulla. Ei, älä huuda! Että ei takuulla jäädä ilman karttaa. Hei, tässä kohtaa tehdään tämmönen manööveri. Toivottavasti se pysy. Nimittäin tässä vaiheessa ja muissakin osissa Silent Hill Downpouria on sillä viisiin, että kun peli niin sanelee, niin sä menetät kaikki sun tavaras. Ja tässä on nyt juurikin semmonen kohta, missä tulee tämmönen ärsyttävä kohta, että jos sulla olisi ollut tuliluikku tai jos sulla olisi ollut vaahtosammutin tai joku tämmönen, niin se olisi tippunut tuonne. Se itse asiassa se meidän taskulamppukin tippui tuonne Jordaniahan, että on se niin väärin. Mutta katsotaan, onko kirves tallessa. Yes! Woohoo! Preservation! No niin. Pistetään, kuulkaa. Eteenpäin. Siitä sais haku, mutta ei me sitä tarvita, kun mulla on kirves! Kirves for the win! Mutta nääkin on sitten toisaalta hajoavia nämä myöskin nämä sitten nämä aseet, että se voi olla, että jossakin vaiheessa me joudutaan kirveellekin sitten heittämään harmilliset hyvästit sitten lopulta kuitenkin. Ja elevaattori ei ole toiminnassa, meidän tarvii saada sinne sähköä. Sähkövirta. Ja täällä on, jos tuosta lukistosta täältä niin näitä tekstejä. Se on mielenkiintoista justiin tämä, että kun Pleikkari kolmosessa, kun ollaan HD-ominaisuuksien kanssa tekemisissä, niin pystytään sitten pystytään noin pientä tekstiä pistämään ja pystytään lukemaan ihan suorilta noita tekstejä, niin siellä lukee, että on Gillespien suku on pitänyt täällä tätä kaivostoimintaa. Ja nyt muistankin. Otetaan toi vielä. Ton verran pois, koska tämä joo. Ei, hyvää päivää. Kaikkiko tässä pitää tehdä uudestaan? Joo, tämä nimittäin, tämä ovi menee kiinni sun nenän edestä, jos teet sellaisen viimeisen virheen, että et ole laittanut tätä laatikkoa tähän. Voi voi, ja pasle-alusta. On se niin väärin. No onneksi tää ei ole mikään aivan hirveän pitkällinen pasle. Sit kun pyörittäis vielä oikeaan suuntaan näitä pyöriä, niin oi että. No nyt. Oli pitkällinen prosessi.
Joo, niin kuin sanottu, niin se, että kun tässä vähän väliä tulee tämmöisiä niin kuin tietynlaisia checkpointteja, että sä toden totta menetät ne keräämässä tavarat, niin tässäkin pelissä kun on side questejä, eli täysin vapaaehtoisia juttuja, mitä sä tuota, niin pystyt valita, että teekö vai ekkö. Niin. Palkinnot on vähän sillä lailla haljuja, koska sä menetät ne kuitenkin sitten siinä vaiheessa, kun tulee tämä tällainen checkpointti. Niin. Ellei halua sitten ihan vaan tämmöisen kuriositeettina ja kompletionismin nimissä niitä tehdä. Itsehän tein trouffien perässä niitä. Ui, että Murphy on aivan palasina. Mutta vielä riittää voimia. Get away from me. Mikä? Missä on? Ilmesty tyhjästä. Nyt ollaan proaktiivisia ja... Noi. Tarvi mulle tulla urpottelemaan. Hyökkäys on paras puolustus. No niin. Siirrytään eteenpäin. Mikäs täällä? Train accident at Devil's Pit. 8 lasta kuoli. Ja täällä kerrotaan tosiaan, että tuota J.P. Sater, joka tätä junaa ohjasi, niin hän oli ollut kännissä ja sen takia sitten ilmeisesti suistui tämä juna sitten ja 8 lasta menehtyi. Ja niin että... Mistä se murina tuli? Vitsi, että säikähärin. Vaikka. Ei ollut lähelläkään. Kauhia. Melkein tukehruun. Devil's Falls. Elikkä Weeping Bat-niminen hirviö oli tossa noin, ja se saa nimensä sen mukaan, koska täällä kalkkikiviluolissa niin on tämmösiä lepakkoja, jotka ilmeisestikin eritti silmännurkistaan jotakin bakteereja tuhoavia aineita, niin näytti siltä niin kuin ne itkis. Niin sitten paikalliset kehitti tämmöisen legendan, että ne itkee sitä, kun ne joutuu olemaan siellä luolassa. Mutta Murphy kohtaa J.P. Saterin jälleen kerran, ja tällä kertaa nyt kun saatiin tietää, että mikä hänellä on sydämellään, mikä miestä painaa, niin ymmärrettävästi tavallaan, jos nyt voi tätä asiaa sympata tätä itsetuhoisuutta, niin se, että hänen takiaan, hänen edesottamuksistaan johtuen 8 lasta on menettänyt henkensä. Mutta hän yrittää kieltää sen, että ei ollut hänen vika. Se oli vain onnettomuus. Enkä murhannut ketään. Eiks niin, että Murphy sullekin äiti opetti, että ei pahuuksia tehdä? Mutta Murphy on realisti ja sanoo, että tiedätkö, sä olit kännissä, se oli sun syytä kuitenkin. Oli todisteita. Mutta Murphyllakin on toki luurangot kaapissa, mutta hän sanoo, että hän ei ole satuttanut ketään, joka ei olisi sitä ansainnut, eikä varsinkaan lapsia.
Can you imagine what that's like, Murphy? Living all your life inside someone else's lie? Can you? Listen to us talk. Ja nyt sitten seuraa. Seuraava. Seuraavaa. Meidän täytyy nyt päättää, että yritetäänkö häntä lohduttaa vai kannustaa hyppäämään. Totta kai me ollaan sen verran suoraselkäistä porukkaa, että yritetään auttaa, mutta ei mitään mahdollisuuksia. Siinä käy niin kuin käy. Elikkä J.P. Saterin esirippu laskeutui. Ja kattokaa nyt. Täällä on taas pyörätuoli. Aina. Mutta seuraava tallennus, kun tuolla pyörii tuolla ruudun ylänurkassa, niin sen jälkeen me lopetamme tältä erää Silent Hillin. No niin, siinä se onkin. Elikkä seuraavalla kerralla sitten lähdetään, kuulkaas, tutkimaan loput tästä Devil's Pitistä. Ja katsotaan, josko me päästäis ihan sinne Silent Hillin kaupunkiin asti. Että tää on vielä periaatteessa tällaista esinäytöstä vasta. Mutta Silent Hillin kaupunki on ehtinyt näyttää kyntensä jo moneen kertaan. Ollaan käyty Otherworldissa ja ollaan saatu NPC-kohtaamisia, hyvin häiritseviä sellaisia. Mutta ei muuta kuin ensi kertaan, se on moi.